Päivää vaan kaikkia ja tervetuloa tähän asynkronisen ohjelmoinnin katsaukseen, mitä siellä 4.5 on. Me varmasti suuri osa lukenut jo se asynkronisen konseptin ja erilaisia APM-malleja, eli Asynchronous Programming Model, mitä täällä nyt sitten tuetaan ja mitä on aikaisempia. Mun nimi on Jari Kallonen ja olen tieturilla kouluttajana ja toteuttajana. Ja tämä on lyhyt sessio, en tiedä ollenkaan kuinka paljon mä tähän kerään tuota aihetta, mutta käyn ne nyt läpi, mihin nyt itse olen tutustunut. Se on itse asiassa laajentunut koko aika sitten tuon nelosen kautta jälkeen, kun tuli Task Parallel Library, ja nyt vielä 4.5 tuli sitten vielä vähän toisenlaisia piirteitä tuohon noin. Mutta lyhykäisesti, niin mulla on demoja valmiiksi, mä en ruvennut tähän edes kirjoittamaan niitä lennosta ihan sen takia, että meillä tosiaan on vaan toi puolisen tuntia aikaa, mutta nämä avainsanat tässä ehditään hyvin käydä, mitä siellä on ja minkälaisia eroavaisuuksia ne nyt sitten antaa meille verrattuna edellisiin malleihin, jotka tietenkin on vielä tällä hetkellä täysin voimissaan. Eli muutama sana tuossa asynkronisesta ohjelmoinnista, rinnakkaisesta ohjelmoinnista ja niin poispäin. Ja sitten siellä tulee esimerkit on kaikki C-Sharpilla tehtyjä, niin voi tietenkin tehdä Visual Basicilla, kyllä. Osa niistä on jo nelosessa käytössä ja osa on sitten ihan uusia asioita, varsin se Task Parallel Library. Sinne on tullut paljonkin tällaisia metodeita, joilla voidaan tällaisia useampia taskeja sitten ketjuttaa ja aikataulustaa, ja et jos ne on riippuvaisia esimerkiksi toisistaan. Ja niitä tulee itse asiassa tuossa just sitten, se ei omana topikkina tuo lohkaa toi parannukset siihen, vaan ne on tässä pitkin mukana. Eli mitä se asynkroninen koodi on, niin koodia jota suoritetaan samanaikaisesti, kuten mahdollisesti muuta koodia, ja erilaisia patterneja nyt sitten ollut siellä threadpoolin kautta, asynkroninen delegaatti, säie sellaisena, eli tämä rautasäie ynnä muuta. Eli jos ajatellaan, että versiossa 1 siitä tuli, silloin oli threadpool, oli nämä mahdollisuudet. Sitten nelosessa tuli sitten tämä TPL, Task Parallel Library, vielä lisäksi siihen. Nyt 4.5 tullut tällainen kuin Async Wait-tyyppinen toiminnallisuus. Eli monella tapaa voidaan noin tehdä. Mutta sitten tuo asynkroninen vastaan sitten tuo rinnakkainen. Siis jos me ajatellaan nyt sitä Task Parallel Library esimerkiksi, täällä se asiassa ne ei ole vielä edes. Ja tulee tuosta kohta sitten noin, mitkä on ne uudet jutut tänne näin. Niin, eli toi asynkkiohjelmointi, varsinkin, no onko sitten threadpool tai threadi tai sitten async await avainsanat, niin se on se käytettävyys ja reagointi. Ehkä se on se tärkeä. Eli jos meillä on jotain intensiivistä, hitaampaa komponenttia siellä taustalla kuin esimerkiksi prosessointi. Esimerkiksi vaikka levy.io tai verkkokommunikointi tai joku tällainen, silloin tämä malli on siihen varsin hyvä. Ja kuitenkin se ei sitä nopeuta, se on sen hitaamman mukaan aina mennään. No sitten tämä Parallel-kirjasto, niin se on optimoitu siihen suorituskykyyn. Eli ihan tällaista numeron murskausta, tieteellistä laskentaa, lääketieteen laskentaa, mitä sieltä nyt oikeastaan sitten tällaisia löytyykin, sosiaalista mediaprosessointi tai jotain tämän tyyppistä. Eli noi on niinku ehkä sellainen karkea jako näiden kahden, että milloin mä käyttäisin sitä async wait tai threadia tai tällaista, ja milloin mä käyttäisin sitä rinnakkaisohjelmointia. Eli TPL, Task Parallel Library. Mitäs mä saan noin käyttöön? No, Visual Studio 2012 ja 4.5 tulee nämä kaikki, mitä oikeastaan tässä on. Ja osa esimerkiksi toi async wait
avainparin käyttö, niin se on Visual Studio 2010 saatavissa ton onko toi nyt consumer joku preview tai jotain tämän tyyppistä, mikä se on. Mä en tiedä, onko tuosta nyt uudempaa versio olemassa. Toi on jostain 2 vuoden takaa ehkä. Olisiko näin? 2011, jos mä nyt oikein muistan. Ja miten ne sitten vaikuttaa? Eli tämä async ja await tyyppiset toiminnot, niin sieltä löytyy hyvin paljon valmiita, siis metodeita, joiden kanssa me käytetään. Eli ne on sellaisia waitable, odotettavia. Ja näin ollen se voi suorittaa sen tiedoston lukemisen taustalla tai jonkun urlin lukemisen taustalla ynnä muuta. Eli sieltä löytyy hyvin paljon sellaisia, jotka loppuu yleensä siihen async-avainsanaan tai async- ja task-avainsanaan. Eli luokkakirjasto sisältää siis tuen tuohon noin. No sitten sit löytyy paljon muutakin, no ehkä tuollaisia, no tässä nyt on muutamia nimiavaruuksia mainittu näistä ja VCF:llä ollaan voitu aikaisemmin tehdä, mutta nyt toteutetaan tätä async-mallia siellä generoidessa niitä proxy-luokat. Eli ne on erikseen täytynyt ennen määritellä, mutta nyt käytetään tätä uutta. Mihin toi on aika selkeä käyttö, niin on kun meillä on niitä palvelukeskeisiä sovelluksia ja arkkitehtuureja, joihin me tehdään sitten niitä webservice-kyselyitä erilaisilla tekniikoilla, niin niissä saattaa olla sitä viivettä tai tietokannasta haetaan tietoa ynnä muuta. Eli sen tiimalasin väheneminen siinä käyttöliittymässä, eli tuo sitä käytettävyyttä ja sellaista reagointikykyä siihen sovellukselle. Ja tuossa on nyt siis ihan simppeli esimerkki, niin kuin nämä on hyvin, itse asiassa ne on mulla tässä auki. Sanotaan nytten, kumpaan tässä nyt tehdään. Eli tässä tehdään laskentaa, siis käytännössä suoritetaan tällainen pitkäkestoinen, jossain määrin pitkäkestoinen simulaatiofunktio, joka sitten palauttaa. Katsotaan nyt, kumpi tässä nyt oli, missä me laitetaan. Joo, toi on siis. Tässä on eka synkroninen, eli ihan normaalisti. Tehdään operaatio synkronisesti, eli ajetaan tuollainen staattinen metodiko simulation, joka sitten pyörittelee loopissa laskentaa ynnä muuta, ja sitten lopuksi päivitetään sitten, että minkä verran tuo käyttöliittymä nyt vei aikaa. Eli tuossa on se nyt oikeastaan se kaiken kohta, missä tämä nyt välttämättä tämä fontti nyt näin. Mulla on 1024 vaan tämä resoluutio nyt, joten katsotaan, että mulla on täällä oikeat versiot. Eli nyt kun mä lähden tuosta liikkeelle, niin tämä on käyttöliittymä ihan lukossa. Niin kuin tiedetään. Eli tämä on synkroninen. No tehdään sama sitten käyttämällä hyväkseen tätä wait async toiminnallisuutta. Eli tuolla. Niin käytännössä tuossa on meillä nyt se itse, mikä me viedään asynkroniseksi. Muutamia asioita. Eli funktiolle kerrotaan, että se voidaan suorittaa asynkronisesti tai ei. Toi on se asynk-sana. Se ei vielä tee mitään asynkronisesti. Se on edelleenkin ihan rinnakkaisesti. Eli jotta se voi tehdä jotain rinnakkaisesti, se tarvitsee tämmöisen niin sanotun waitable-funktion sinne. Tai metodin, tai taskin, tai jotain muuta. Eli jos me ajatellaan tätä perinteistä mallia, millä mä nyt esimerkiksi tätä kutsusin, niin mähän ottaisin tuohon voisin siihen vaikka trade poolista oman säikeen ja heittäisin sen sinne user work itemiin toteuttamaan tonnoin. Okei? No se on yksi. Se on se aikaisempi mahdollisuus. Eli nyt tämä task run, käytännössä mitä tämä tekee nyt tämä run-metodi, niin se heittää sen trade pooliin. Eli tämänkin laskennan omaan. Ja se jää odottamaan tuohon niin kauan aikaa, kunnes se on suoriutunut. Jolloin me täällä samassa metodissa voidaan esimerkiksi päivittää käyttöliittymä. Eli nythän toi metodi ainoastaan hakee mulle jonkun tuloksen, eli tossa, joka sitten taas päivitetään tuonne käyttöliittymään. Tämä on nyt yksi mahdollisuus tähän. Eli nyt toi on vaan taski, jonka mä haluan
asynkroniseksi käyttämällä hyväkseen TPL, eli sitä task parallel library. Nyt jos mä ajan tämän ihan samalla tavalla, niin tämähän tällaisenään, vielä nyt nähdään, tota ei edes näkynyt siinä sen takia, kun se oli synkroninen. Noin. Okei. Mutta tuossa ehkä se hyvin simppelisti koettuna toi async ja await. Eli ne tuo itse asiassa helpommaksi tämän mallin. Ja se threadpoolin käyttö tai threadin käyttö ei nyt ole hankalia ollut tähänkään saakka. Paitsi, että ne usein edellyttää sitä, että se spannataan se ihan täysin eri metodiin esimerkiksi sitten, kun se event, sitten kun tämä asynkroninen suoritus on valmis, että nousee joku eventti. Tutkitaan sieltä resultissa sitä, että mikä se arvo on. Elikkä monimutkaistaa ehkä sitä ylläpitoa ynnä muuta. Joskin lambdalla ja muulla ne saadaan näppärästi, mutta ne silti suoritetaan eri kontekstissa. Okei. Okay. No katsotaan sitten. Tuossa oli toi hyvin lyhykäisesti. Eli tosiaan tämä ennen 4.5. koodi toteutettiin async result-mallilla, eli asynkroninen delegaatti, missä on mahdollisesti begin ja end-metodi, mitä tuolla on. Tapahtumapohjaisesti event-mallilla. Eli tämä olisi just se, mitä mä mainitsin. Eli ei ole välttämättä niin selkeä, koska se suoritus jakautuu moneen useamman metodin toiminnallisuuteen. No sitten toinen on tämä, eli oma hankaluutensa näiden poikkeuksien käsittelyyn. No ne, ketkä on tehnyt, niin tietää, että säikeen sisällä meidän täytyy käsitellä se poikkeus itse. Eli se ei sinne kutsuvan säikeen poikkeuskäsittelyyn kupli. Jos te käytätte vaikka esimerkiksi threadpoolia tai threadia, sehän menee sen pääsäikeen, no, tai esimerkiksi jos meillä on joku maini tai mikä tahansa, missä meillä olisi se kutsuvan säikeen poikkeuskäsittely, niin se ei mene sinne. Eli ainoa mihin se menee, niin menee application domainin käsittelemättömiin poikkeuksiin. Siellä me saadaan se key, mutta sen jälkeen mä en oikeastaan sillä voi enää mitään tehdä. Ja täällä se on vähän pieni eroavaisuus tossa. Elikkä toi oli ainakin yksi sellainen asia. Se vähän yksinkertaistaa sitä, että meillä se synkroninen toiminto, ja jos se aloittaa asynkronisen toiminnon, niin meidän se poikkeuskäsittelijä voi olla täsmälleen sama. Me ei tarvita erikseen sinne säikeen asynkroniseen suoritukseen sitä omaa poikkeuskäsittelijää. Ja tossa. Eli async ja await avainsanat, async kertoo kääntäjälle, että metodi saattaa sisältää asynkronista toiminnallisuutta. Ja silloin kun se tapahtuu sitä, niin siellä tapahtuu jonkunnäköinen waitable, eli odotettavissa oleva, tai joka jää odottamaan, että se on valmis. Mutta tosiaan se, että tuo async ei tee siitä asynkronista, se voi olla ihan normaalisti vaikka eventtikäsittelyssä, niin siellä voi olla se asynk-sana, oli se sitten asynkroninen tai ei. Eli se on meidän itse rakennettava se yhden metodin sisään taskilla, tai sitten jos me käytetään luokkakirjastoa, jossa meillä on jo valmiiksi näitä asynk-pohjaisia metodeita. Toinen on se, että jos meillä on ihan oma metodi, niin pannaan se taskiin. Luodaan task factorin kautta uusi taski tai jotain muuta tapaa, eli siellä on monia tapoja toteuttaa näitä. No kutsuttu metodi, mitä me kutsutaan sitten sillä, mikä on se waitable, niin palautuu sille kutsuvalle säikeelle sitten, kun se on hommansa tehnyt. Täällä voidaan määritellä tietenkin timeoutteja ynnä muuta. No noi taskit liittyy hyvin läheisesti näihin async- ja await-tyyppisiin, koska välttämättä se ei tule sieltä luokkakirjaston luokista aina se tuki. Eli nämä perus IO-luokat, nettiluokat, soketit ynnä muut, niin sisältää jo valmiiksi tuen tälle. Eli ne on niin sanotusti available-tyyppisiä metodeita. Se on aina joku metodin nimi async tai metodin nimi async task löytyy sieltä. Eli taski itsessään kuvaa sitä tehtävää, joka suoritaan kokonaisuudessaan rinnakkaisesti, asynkronisesti. No, taski me saadaan siitä hanska. Eli me voidaan peruuttaa, voidaan raportoida sitä tilaa,
ihan niin kuin oikeastaan säikeellä tai asynkronisella delegaatilla vastaavan tyyppisiä asioita. Paitsi asynkronisella delegaatilla me ei voida sitä perua, mutta me saadaan esimerkiksi sitä statusta sieltä. Tämä me voidaan tietenkin perua. Se on sellainen kuin cancellation token, joka on monissa näissä metodeissa. Muuten se menee vähän hankalammaksi, jos ei sitä esimerkiksi toteuteta olemassa olevissa metodeissa, mutta onnistuu. Ja net 4.5. tämän taskin TPL:n, tai missä tämä nimiavaruus, niin toiminnallisuutta on paranneltu. Silloin on tuotu enemmän toiminnallisuutta. Ja tämäkin tuli tuossa, eli luokkakirjasto itsessään, kun te käytätte jotain Streamwriteria, Readeria, HTTP-klienttia ja niin poispäin, niin siellä on aina jotain tällaista kuin async tai task async. Noin, eli noin päin. Okei. Okay. No tuossa on nyt, eli toi käytännössä se aikaisempi oli ihan yksinkertainen, mutta tässä on sitten taas luokkakirjasto, joka suvi taas näitä vähän. Oli taas yksi tuolta. Tämä on nyt siis mahdollisimman yksinkertainen, eli tuossa kapseloidaan ihan omaan metodiin, missä käydään lukemassa web-saitin sisältö, ja siellä nyt me luodaan tuo client, niin se on HTTP-client, eli tämä system.net HTTP-assembly, ja sieltä löytyy esimerkiksi tuossa getStringAsync. Eli jos me katsotaan näitä, niin sieltä löytyy nämä asynkroniset toiminnot, deleteAsync, getAsync ynnä muuta. Eli ihan löytyy myös web-clientistakin itsestään, mutta se on jo ei välttämättä koskaan se paras. Mutta tällaisenä, niin mä en tarvitse nyt sitä omaa taskia. Tuossa on yläpuolella toi toinen tapa, eli missä mä luon sen omaan taskiin ja käynnistän sen sitten sitä kautta. Tai nyt kun tämä on available itsessään, niin tämä palauttaa mulle taskin. Tyyppiä string. Eli tuohon mä saan, tähän se jää odottamaan, tähän mä saan sen stringin, tai itse asiassa tuolla, noin. Eli tuohon mä saan nyt sitten sen sisällön, mitä siellä urlissa nyt sitten löytyy. Ja tämä on nyt vaan sellainen, että tämä palauttaa taskin. Ja sitä kautta palautuu sitten integer, joka palauttaa itse asiassa sitten tämän pituuden tuolle URL-sisällölle. Mutta tässä tämä yksinkertaisimmillaan on, eli me voidaan nähdä, että tuossa kun me lähdetään ajamaan, niin tuo pääsäji valmis, niin tuo on ennen valmis, kun sieltä palautuu sitten käytännössä, mä heitin sen tuohon noin, koska täällä konsolilla on vähän huono näyttää sitä, että okei, milloin se palautuu. Mutta se palautuu itse asiassa tuon resulttiin, mistä me se saadaan, noin. Eli nyt jos tuosta käynnistetään, niin pääsääjä on valmis ja sitten kohta siellä nähdään, että se ei ole kuitenkaan synkroninen. Eli tämä suoritetaan ennen, kun toi on palauttanut sitä taskia tänne. Eli joko käyttämällä task run ja sitten siellä on task factory ja sitä kautta, tai sitten ihan sellaisille metodeille, mitkä tukee tätä jo, niin käyttää sellaisenaan luodakseen sen taskin ja sitten tehdäkseen siitä odotettavan. Eli toi wait-sana me siellä tarvitaan. Kääntäjä kyllä, jos mä laitan tuon kommenttiin. Niin. Katsotaan noin. No tuolla ensinnäkin, okei, no nyt tietenkään tuolta ei mitään palaudu, koska mä en ottanut sitä, mutta se kääntäjä, kun meillä on async-metodi, niin se sanoo, että okei, että siellä pitäisi löytyä tuo wait-operaattori, mutta se on vain siis ihan suuntaan antava. Noin. Okei. Okay. Mitäs muuta? Kello on just sopivasti. No, poikkeuskäsittely, kuten mainitsin aikaisemmin, niin aikaisemmissa näissä asynkronisissa malleissa, niin sehän ei siihen synkroniseen kutsujaan kupli se poikkeus. Eli siihen säikeelle, missä se tapahtuu. Eli yksinkertaistaa sitä poikkeuskäsittelyä, eli jos me katsotaan
toi, en tiedä mitä, no kyllä se varmaan näkyy. Eli tota, tämä aikaisempi malli luodaan siellä Red Bullissa, tota, user work itemi, niin meillä on tämä synkroninen, jos täällä tapahtuu jotain, niin se on omassa traissaan. No sitten tämä itse, tämä tota, anonyymi metodi, mikä täällä on, niin tämä sisältää tämän oman poikkeuskäsittelynsä. Eli tähän jää kiinni se asynkroninen suorituksen poikkeus. Se ei jää kiinni tänne näin. Nyt me voidaan tehdä tämä sama asia, mutta siinä täytyy olla tuo, eli meillä täytyy olla tuo async-avain siellä metodissa, vaikka se ei itsessään, no joo, no tässä tapauksessa ei se ole asynkroninen, ellei sitten tehdä available-tyyppistä. Eli nyt ihan sama suoritetaan tässä taskin luomalla uusi taski. Ja nyt mulla on vain yksi try catch lohko. Eli tänne tippuu sitten sekä noin synkroniset että asynkroniset virheet. Vähän yksinkertaistaa tuota. Jostain tilanteessa, jos te esimerkiksi kokeilette tätä konsolilla, mun mielestä, ja te laitatte sinne sen, tämä ei oikein kauhean hyvin sillä edes onnistu, jos te laitatte jonkun readline sinne, kun se on kuitenkin taski, joka ajetaan, niin se on yleensä Threadpoolissa, jos me siellä taskirunilla ajetaan, ja sehän suljetaan, kun se pääsäje, tai sen Threadpoolin luojasäje loppuu. Ja sinne pitäisi laittaa se konsoli readline, mutta se sitten ei tule poikkeusta, mutta se ei kupli myöskään sinne päätasolle. Mutta tällä tavalla, kun te käynnistätte sen eri metodista, ettekö suoraan vaikka staattisesta mainista, niin silloin te saatte sen toimimaan. Okay. No sitten siellä taskilla on itse asiassa hyvin paljon erilaisia tullut uusia, eli taskin odotus, me voidaan putkittaa näitä, että et joku on riippuvainen jostain taskista, että se ei jatka eteenpäin, eli ei jatketa ennen kuin kaikki taskit tai joku tietty taski on lopettanut, ja tosiaan kun ne palauttaa taskia ja taskia, niin näitä voidaan hyvinkin pitkälle sitten putkittaa käyttämällä extension metodeita ja lambdaa tuossa hyväkseen. Eli siellä nämä wait any ja wait all, niin noi on nyt niitä uusia toiminnallisuuksia tässä taskin odottamiseen 4.5. Muut on ollut aikaisemmin. No sitten rinnakkaisuus, eli tämähän ei ole, siis nyt jos mä oikein muistan, niin tätä on rinnakkaista prosessointialgoritmia on kehitetty sen verran, että se olisi jotain, olisiko 20% nopeampi jo ihan pelkästään tällä uudella frameworkilla verrattuna 4.5. Siellä on tullut myös omia asioita tähän näin, mutta nythän tuo rinnakkaisesta löytyy esimerkiksi Parallel For, eli tällaisten listojen läpikäymiseen ja For Each, tuo oikeastaan For Each enemmänkin listojen läpi ja sitten For ihan normaaliin tällaiseen For-silmukkaan. Ja täällä sama juttu, eli sitä, jos ajatellaan käyttöliittymistä softaa, sitä UI-säijettä eivät suoraan voi käsitellä, ei se ole sillä miksikään, se on by design käyttöjärjestelmän puolelta, mutta eli otetaan tuosta nyt yksi tollainen esimerkki. Ilman kos. Se oli tuolla full screenillä. Otetaan vielä toi toinen. Eli tämä käyttää nyt sitten Parallel Foria piirtääkseen taas Mandelbrot-kuvion tuohon näytölle. Eli jos me otetaan se ihan synkronisena tai peräkkäisenä, eli se on siis tämä näin. Nähdään, mitä siellä itse asiassa tapahtuu. Noin. Täällä tulee aika nopeasti. Mutta okei, me saadaan suunnilleen tässä tämä
tämä esimerkki, että miten tämä muotoutuu sitten taas, jos me tehdään tämä rinnakkain. Mä peruin tuon tuossa ja tota... Eli... Tuossa. Eli vastaava silmukka olisi tuolla for-silmukalla, niin nyt me käytetään tätä parallel for. Me nähdään, mä en antanut tuon mennä loppuun, mutta me nähdään heti, että siellä tapahtuu jotain erilaista. Noin. Eli nyt se sama renderöidään nyt tuohon tuolla parallel for-toiminnalla. Tietenkin se on nopeampi, kun meillä on enemmän kuin yksi ydin. Ja sitähän se hyväkseen käyttää. Noin. Okei. Mitäs muuta? Siinä oli sitten tämä taskin pakottaminen omaan taustasäikeeseen oli tämä run-metodilla. Eli käytännössä ottaa threadpoolista sen säikeen. Jos me halutaan taskia viivyttää, eli se mikä meillä on se taski, niin ei thread sleepia, vaan täällä nyt sitten toi käytäntö muuttunut thread dealillä. Tällaisia pieniä asioita, joita tulisi siellä async wait -koodissa. Ei sitä threadin sleepia, vaan jos me halutaan sitä taskia viivästyttää, niin sitten käytetään tuota task ja delay -metodia. Mitäs se oli? No, tämä oli itse asiassa just sopiva. Eli yhteenveto yksinkertaistaa tuon asynkronisen koodin toteutusta silleen, että se toiminnallisuus on siinä yhdessä metodissa. Pääsääntöisesti virheiden käsittely on helpompaa sen takia, että ne synkroniset ja se asynkroniset toiminnallisuudet träppäytyy samaan virhekäsittelijään. Ja tuolla noi erilaiset malliin toteutetut metodit löytyy sitten olemassa olevista luokista. Eli Visual Studio 2012 ja Net 4.5, niin näillä saadaan. Ja 2010 oli tuon Async CTPn kautta. Hyvä. Se oli oikeastaan mun juttu siinä, että mä en tiedä, kun tää on tää lyhyt. Onko jotain kysyttävää tai muuta tähän liittyen? Okei. Okay. No mutta kiitoksia teille ja hyvää seminaari jatkoon.